No niin, pronssiottelun ratkaisija on vihdoin viimein saatu mikrofoni eteen. Millainen fiilis ratkaista se kauden viimeinen peli nyt Jokeri-organisaatiossa tälleen näin hienosti? No ihan kiva totta kai ratkaista. Varmaan keskimäärin kivempi voittaa sitten se kauden viimeinen peli, mikä pelaa, mutta se pettymys on kumminkin edelleenkin erittäin suuri siitä, että me ei päästy finaaleihin ja sen kautta taistelen meistä ruudesta, mutta ihan kiva. Niin kuinka vaikea oli ladata itsensä tähän peliin? No kyllä se oli hankala, kun siinä oli viikon verran löysää aikaa niin sanotusti. Niin. Mutta sitten kumminkin, kun tulee hallille parituntainen peli ja laittaa kamat päälle, niin kyllä sitten taistellaan voitosta, on peli mikä tahansa. Mutta se viikko tuntui aika pitkältä. Niin sen, minkä huomaa, että hiukset lähti tuossa välissä, niin sieltäkö se vire löytyi? Joo, keksittiin kotona poikien kanssa semmoinen niin kesätukka tuossa noin. Pikku bumeni edelleen veti kaljus, niin sitten iskäppikin piti vetää, että näin se oli. Kerro vähän siitä tavallaan tunnelmasta ja miten itse pääsit tähän Jokerijoukkueeseen sisään nyt tämän muutaman kuukauden aikana, mitä olit täällä? No, hyvä tunnelma ja hyvin pääsin mukaan, että erittäin hyviä jätkiä joukkueessa ja valmennustiimiä ja organisaation on ihan viimeisen päälle, että tosi helppo oli niin päästä mukaan ja tuntee itseäsi niin kotoiselta, että se on ollut kyllä erittäin kiva pelata täällä. Ja tänään tietysti fanit oli edelleen loistavasti mukana, kerro vähän siitä tunnelmasta, minkä aistitte tuolta katsomasta. Joo, ne on ollut koko kauden niin kuin mukana ja kannustanut ja ennen kaikkea niiden puolesta oli kiva, että pystyttiin voittamaan tämä peliä ja löydettiin semmoinen panos tähän kumminkin, kun ne on ollut mukana ja kannustanut meitä koko kauden, tai ainakin varmaankin koko kauden, mutta ainakin se mitä mä oon ollut täällä, ne oli ihan huikeeta. Kiitti Bumea, ei muuta kuin nauttimaan pronssista. Joo, kiitos paljon, hyvää kesää kaikille.